Modernissa maailmassa alkoholistien elämä on jatkuvassa vaarassa luisua pois raiteiltaan. Tällaisessa tilanteessa on ensiarvoisen tärkeää, että löytyy ihmisiä, jotka ovat pyyteettömästi ja vilpittömästi valmiita auttamaan näitä vähemmistöryhmään kuuluvia yksilöitä, kun he yrittävät palata takaisin normaaliin päivärytmiin. No, marraskuussahan meillä tulee 2 vuotta täyteen tämän toiminnan aloittamisesta ja tämä toiminta pyörii täysin vapaaehtoisvoimin ja rahoitusta tulee ainoastaan yksityisiltä henkilöiltä, jotka välittävät alkoholisteista ja haluavat auttaa. Kuntoutuskeskuksen tilat sijaitsevat täällä 1800-luvun alussa rakennetun kartanon tiluksilla. Kartanon sisätilat on remontoitu vastaamaan sellaisia olosuhteita, jotka tarjoavat alkoholistien toipumisprosesseille parhaimmat mahdolliset edellytykset. Jyrki on yksi keskuksen tämänhetkisistä asiakkaista. Jyrkin tilannehan ei vaikuttanut kovinkaan lupaavalta, mutta onneksi Jyrkin kaverit löysivät tämän meidän laitoksemme aivan viime tipassa. Tämän näköisenä hänet tänne tuotiin. Tällaisen kuntoon ihminen menee, kun on joutunut kärsimään raittiudesta yli 3 vuotta. Keskuksen säännöllinen juopottelurytmi ja kylmän lenkkimakkaran tarjoilu olivat lopulta ne lääkkeet, joilla Jyrki saatiin viime hetkellä pelastettua. Nyt 3 kuukauden keskuksessa olon jälkeen Jyrki on pian valmis laskettavaksi avohoitoon. Keskuksen tähänastisen historian menestystarinoihin lukeutuu myös Vesa. No, Vesan tilannehan oli sitten oikeastaan vielä järkyttävän paljon pahempi kuin Jyrkillä. Toivo oli jo täysin mennyttä ja aset tilauksessa, sillä keskukseen tullessaan Vesa oli juonut mahansa sellaiseen kuntoon, että alkoholi ei vain pysynyt enää sisällä. Pelastus löytyi kuitenkin keskuksen huumeosastolta. Suonen sisäiset huumeet eivät mahaa ärsytä ja Vesa on jälleen taas oma ihana itsensä. On lohdullista tietää, että elämä ei kaadu juomisongelmiin. Että on vielä paikkoja ja ihmisiä, jotka tarvittaessa auttavat takaisin kiinni pullon syrjään.